Mansepääpää-makasiini Uuden kaupin stadionin Keisarikatsomossa. Tuolla taustalla treenailee miesten superpesisjoukkue, joka pääsee nyt aloittamaan kauden sitten heinäkuun alussa. Meillä on tänään jaksossa vieraana Ville Hotakainen kertomassa vähän tunnelmia tässä, kun kuukausi kauden alkuun on aikaa. Mutta sitä ennen, Jouni, miltäs toi uusi sarjaohjelma nyt vaikuttaa? Me pelataan Etelän lohkossa ja harjataan siellä tuttujen joukkueiden kanssa. Mitkä sun kommentit on tästä asetelmasta? Todellakin. Superpesis pelataan tänä vuonna lohkoissa, jossa MansePP:llä samassa lohkossa on Hyvinkää, Kouvola ja Kankaanpää Maila. Ja tosiaan kaikki nämä joukkueet tulevat vastaan tuossa jo hallikaudella. Siinä mielessä niin joukkueet on nähnyt toisensa, mutta silti tässä on ollut aika pitkä ja erikoinen kevät takana, niin niistä peleistä on vaikea vetää mitään kovin suuresti yhteen. Ja sitten taas esimerkiksi niin Hyvinkäällä on vaihtunut pelinjohtaja ja tällaisia asioita, niin lähdetään vähän niin uudestaan liikkeelle. Sopiiko tämä lohko meille? Onko se niin kuin, ollaanko me siinä parhaimmillamme? Aina se lohko on paras, mihinkä on sijoitettu. Että tässä tapauksessa varsin, kun lähdetään tämmöiseen kauteen, niin ja toki kohdataan paljon muitakin. Siellä on vain muutama joukkue, joita ei kohdata ollenkaan kauden aikana, mutta kuitenkin näitä pelataan enemmän sitten, että yhteensä 12 ottelua, eli puolet runkosarjasta näiden muiden joukkueiden kanssa. Niin tai siis tämän oman lohkojoukkueen kanssa, niin sitten se tuo oma mielenkiintonsa. Ennakoidaan tuota miesten kautta ja sarjaohjelmaa vielä tarkemmin sitten ennen heinäkuun alkua, mutta tässä välissä voitaisiin mennä katsoa, mitä Hotakaisen Ville jutteli Jounin kanssa tässä, kun noin kuukausi aikaa on sarja alku. MansePP:n makasiinin pelaaja vieraana tällä kertaa Ville Hotakainen. Tervetuloa. Kiitos. Mukavaa, että kerkesit paikalle näin kevään korvalla. Aloitetaan Ville samalla kysymyksellä, kun aloitin Kirsi Alalipastin kanssa viimeksi. Nyt kun tuli pelilupa, että sarja alkaa ja tuli vihdoin huhujen jälkeen tietoa, niin minkälaisia fiiliksiä se herättää pelaajissa? No joo, kyllä tässä aika muisen epätietoisuuden läpi on kyllä kuljettu. Että se oli mukava, positiivinen asia tähän kevääseen. Että kuitenkin pitkä talvi ehditty tehdä töitä. Ja kuinka pitkä se reenikausi olisikaan ollut, jos ei peliä olisi pelattu ollenkaan. Hieno juttu, kun kerran nyt superiin noustiin, niin päästään heti pelaamaan täällä Tampereella miesten karkelos, niin tosi hyvä juttu. Se kevät ei kuitenkaan ole pesäpalloilijalle pelkästään sitä urheilua, vaan siinä on paljon muuta elämää ja työelämän sovittamista ja muuta. Niin kuinka vaikea se kevät lopulta oli tässä kaiken koronan keskellä? No, kyllähän siinä tietysti elämä meni vähän niin kuin uusiksi hetkellisesti, että kaikki kuviot muuttuu ja paljon yksilöharjoittelua ja töissä itsekin koulumaailmassa aika vahvasti Aisartsin myötä, niin siellä opeteltiin uudet työtavat, mutta ainakin itse sitten loppuviimein niin kyllä tykkäsinkin tehdä sitä työtä sitäkin kautta, miten siinä tuli tehtyä. Ja samaten sitten reeneissäkin, että kyllä meillä täällä ihan mahdollistui sitten ajan myötä niin hyvät harjoitusolosuhteetkin yksilöjä kahdestaan ja minkälaisia ryhmiä tuossa on ollutkaan, että ne sitten kenttäkin aukesi. Niin on tässä sitten ollut kuitenkin koko ajan enemmän valoa tunnelin päässä, mitä kesempää kohti on menty. Että olosuhteisiin nähden, niin mun mielestä meillä täällä hyvä kevät ja aika jopa tukossa mies tällä hetkellä. Pitää ruveta jo herkistelemaan, että on sitten heinäkuussa iskus. Sä pääset myös valmistautumaan tähän kauteen ihan uudessa roolissa MansePP:ssä. Me palettiin joukkueen kapteeniksi, niin jos Ville Hotakaista pyytää määrittelemään, että millaisen kapteenin joukkue ja valmennusjohto sai, niin mitä se sisältää? No varmaan semmoinen avoin ja kaikkien kanssa toimeen tuleva ja keskusteleva ja tsemppaava. No siinä oli varmaan ihan riittävästi. Mutta kyllä mä niin kun uskon, että aina niin kun jollain tavalla on kantanut vastuuta tästä kokonaisuudestakin, että mukava kunnianosoitus niin joukkueelta mua kohtaan. Ja eipä se sitten kuitenkaan sen enempää mun juttuja muuta, että mennään just sellaisena kuin on ja sillä pärjätään. No tässä tosiaan miesten kausi alkaa heinäkuun alussa sitten lopulta sarjakausi ja tuossa on ollut muutamia kommentteja, että ne miehet joutuu hieman vielä odottamaan, kun naiset aloittaa
Mitä se itse asiassa se odottaminen käytännössä nyt on miesten osalta, kun tästä sinne heinäkuuhun mennään? Pelataanko? Harjoitellaanko? No joo, meillä on tuolla ympäri Suomea vielä kuitenkin tota, montakohan siellä nyt on, 5-6 jätkää, niin ne saadaan tänne nyt sitten kesäkuun alusta. Heti nyt tulevan viikonlopun jälkeen, niin tota, siinä mielessä kuukausi siihen tarvitaan kyllä nyt, että me saadaan hiottua sitten hommat kuntoon heinäkuuta varten, että 3 harjoituspeliä meillä on, 6.6. kohan ja 17.6. ja 27.6. viimeinen peli on sitten täällä Tampereella ja käydään Hyvinkäällä ja Kossus pelaamassa, että kyllä siinä nyt hiotaan vielä hommia kuntoon. Siinä mielessä, kun korona kuitenkin siirsi kaikkea, niin kyllä me toi kuukausi tuohon nyt tarvitaan, se nyt on selvä. Mutta sitten taas, että mitä se tuo pelitahtiin, niin se on sitten kyllä aika järkyttävän kova. Että siinä sitten laaja rinkiset joukkueet ja terveenä pysyvät joukkueet, niin varmasti on vahvoilla sitten kauden myötä. Jos sitä sarjaohjelmaa sen verran vilkaisee, kuten sanottu, pelataan tiiviisti ja nyt spesiaalina tänä vuonna ne lohkot. Teillä Hyvinkää, Kankaanpää ja Kouvola tässä niin sanotussa etelän lohkossa. Ja itse asiassa kohta sitten kaikki tuossa talvella jo hallissa silti vähintään kertaalleensa. Miten sillä pohjalla arvioisit tätä teidän lohkoa? Siinä kuitenkin jaetaan puolet runkosarjan pisteistä. Joo, en ole ajatellut edes noin tarkasti asiaa, mutta joo, se on kyllä kovat on vastukset ja tota, rutinoituneita porukoita vastas. Että kyllä meidän pitää niin kuin onnistua, se on selvä homma. Selvä homma, ja, mutta se on ihan sama, että jos me halutaan pärjätä, niin kyllä meidän pitää moneen jätkä pelata niin kuin hyvä kausi, se on ihan selvä. Mutta hyviä vääntöjä, tosi hyviä vääntöjä ja meille niin kuin isoja pelejä. Siinä ei huonolla valmistautumisella pärjää, pitää hereillä olla ja onnistua niinä päivinä, kuin myös tässä sarjassa joka päivä. Näin se menee. Me käymme tässä Mase PP-magasiinissa hieman myöhemmin tätä meidän hienoa uutta kenttää läpi, mutta jos nyt otetaan vähän nyanssia pelaajan näkökulmasta, niin tuo Nurmihan on suhteellisen uusi, tehtiin viime syksynä, niin voisitko sitä avata esimerkiksi katsojalle, että miksi se uutuuttaa hohkava Nurmi ei välttämättä ole aina se pelaajalle ihan paras mahdollinen? No joo, uusi Nurmi on vähän pitempi ja se on vähän hitaampi ja monesti siinä pitää hiekkaa vähän enemmän, niin se sitten hidastaa kyllä sitä pallonkulkua ja tekee kentästä vähän pehmeämmän. Kyllä tämä nyt kun on ollut kuiva kausi ja hirveästi vettäkään tullut ja tämmöistä, niin tämä kenttä on kyllä ihan siinä mielessä ihan menevässä kunnossa. Ehkä nyt toivoisi, että noi, virhepomput tuosta vähän vähenisi, niin niitä vielä tulee, että saataisiin tallottua tuo kenttä tuohon reenaamalla tasaiseksi ja hiekanjyvät sinne syvälle pohjaan asti. Niin. Et siinä mielessä uusi kenttä on aina niin kuin pieni haaste, mutta toki se on meille etu, että me saadaan treenata päivittäin ja vastustajat tulee siihen mahdollisesti vähän vanhemmilta omilta kotikentiltään, niin kyllä se niin meidän eduksi kääntyy kuitenkin tuo uusi Nurmi. Mutta hieno, tosi hieno miljö ja kenttä saatu tänne. Ehkä jonain päivänä sitten vielä ihan Uudenkarheen stadioninkin, mutta näillä vanhoillakin rungoilla niin aika hyvä stadioni on tähän saatu kyllä pystyä. Kyllä, kenttä tarvitsee kulutusta ja nyt tänä vuonna sitä saadaan nauttia. Sekä naiset että miehet pelaavat superpesistä ja kuten todettu, kun pelit alkavat, niin melko tiiviisti, joten kyllä tuolta varmainen virhepompukin sitten karsii. Kiitoksia Ville, että pääsit tänne tänään meidän mukaan paikalle. Kiitos paljon ja nähdään kentillä. Näin maalikolle ainakin aika mielenkiintoinen pointti toi kentän tamppaaminen nyt sitten valmiiksi ennen pelien alkua. Miesten runkosarja alkaa siis heinäkuussa, mutta naiset aloittaa pelit jo 12.6. Ja se tarkoittaa sitä, että me Mansi PP-magasiinissa kielletään nyt painaa kaasua pohjaa. Ja lähiaikoina tullaan puhumaan pikkusen tästä koronakevään vaikutuksista Mansi PP:n johtoon ja talouteen. Mutta sitten aletaan jo ennakoida naisten kautta meille tulee pelijohtaja Markus Virtsenius ja kapteeni Emma Sallinen haastattelu ja sen lisäksi puidaan vielä koko sarja sit läpi Mansi PP-magasiinin ekstrassa. Eli kannattaa seurata meidän mediaa ja kanavia, lisää jaksoja on tulossa aivan pian. Eli peli kautta kohti.